Teurastaja tässä terve. Täällä Oulussa on nyt keskiviikko aamu ja kello taitaa olla pikkusen yli puoli kahdeksan ja off-seasoni menossa ja on tarkoitus aloittaa hallireenit ja meillä on nyt syksyn hallireenit enimmäkseen sillä, että ne on tällainen aamuvuoroja 3 kertaa viikossa about ja kevään hallivuorosta ei vielä tiedä, mutta hallissa on tarkoitus käydä 2-4 kertaa viikossa aina tuonne marras, joulu, tammis, helmi, maalis ja huhtikuulle asti. Ja siinä on hyvä aika saada paljon toistoa ja rakentaa uutta tekniikkaa. Mulla on aika tarkka lista, että mitä pitäisi muuttaa viime vuoden heitosta. Ja tänään ekareenissa olisi tarkoitus kuvata vähän heittoa ja että kuinka paljon se on taantunut kesän aikana. Viime talven hallireenissä tuli muutettua paljonkin tekniikkaa ja sieltä tuli paljon uutta hyvää heittoa matkaa, mutta monta asiaa on taantunut. Kuvathan vähän referenssit, että miltä se heitto nyt näyttää ja sitten katsotaan ne pointit, että mitä pitäisi tänä vuonna muuttaa myöhemmin sieltä videolta. Ja lisäksi mulla on se lista, että mitä mulla on tiedossakin, mitä minä haluaisin muuttaa heitosta. Ei pitäisi sen kummempaa. Lähdetään halliin. Kamat vaihdettu pukuhuoneessa ja päästiin tänne hallin sisälle. Mitä mulla on mukana täällä, niin on sukaa ladattu täyteen kiekkoja. Semmosia kiekkoja, mitkä sopii sen päivän harjoituksiin. Nyt mulla on siellä enimmäkseen väyliksiä. Sitten on muutama kiekko ylivakkaa upsiheittoja varten. Niitäkin pitää muutama harjoitella, saa paikat hyvin auki. Sitten mulla on mukana täällä tutka. Ajattelin ottaa muutamat referenssit tuossa, niin saa sitten keväällä katsoa, että onko tullut lähtönopeutta lisää heittoihin tekniikan tai jonkun muun myötä. Sitten on tietenkin juomapullo. On pari pyyhettä, jos tulee hiki. Sitten on kameran jalka tutkaa varten ja sitten noita heittojen kuvauksia varten. Sitten on tietenkin puhelin ja sitten on kameralle pari telinettä täällä tsukassakin ja muutama putteri, jos tulee puttailtua. Nyt on vain 3 putteria mukana, yleensä mulla on 5, jos mie niin oikeasti vähän puttireineen. Ei tässä muuta, näillä pitäisi pärjätä. Sattevarjoa ei tarvi. No niin, tässä on tässä heittopaikalla ja kuten näkyy, niin Ouluhallissa on vielä betoni esillä, tähän ei ole vetty mitään mattoa nyt. Ja näin se monesti syyskaudella onkin ja keväällä on sitten matto. En tiedä mikä sen aiheuttaa, mutta joku kuitenkin. Tästä heitetään tonne päin. Meillä on kaikki 3 lohkoa, eli koko kenttä käytössä. Se tarkoittaa sitä, että päätystä päättyy noin 96 metriä, eli siinä saa semmoisia 90 heittoja, niin kuin että se kiekko lentää ilmassa, niin 90 metriä about. Sitten tulee verkko vasta. Hallissa heittäessä ei ole tuulta eikä ole nosteita. Kiekot käyttäytyy vähän vakkaammin kuin mitä ulkona, eli se pitää täällä aina vähän huomioon. Ja saa heittää vähän alivakkaampaa kiekkoa, niin ei tunnu niin vakailta ne kiekot sitten. Eipä siinä, tässä on porukka jo heitellyt ja keräämässä tuolla kiekkoja. Itse laitan tuosta vehkeet valmiiksi. Mulla on tapana kuvata kaikki harjoitusheitot. Elikkä kamera rullaa sitten koko ajan ja sitten harjoitusten jälkeen katon ne heitot läpi ja video ei valehtele. Sieltä näkee ne omat virheet ja on helpompi puuttua siihen, että mitä tekee väärin ja mitä pitää korjata. Näin. No niin, kuitenkin tietää, että mitä kiekkoja täällä on mukana, niin katsotaan sekin vielä läpi. Me tykkään reeneissä aina heittää mahdollisimman paljon samanlaisia kiekkoja, että näkee siinä sen heiton, että miten se menee, että onko siinä eroa. FT:tä täällä mulla on tämmönen vinopino. Tässä on 2, 4, 6, 8, 9 kappaletta FD:tä. S-line ja suurin osa yksi on tommonen C-line. Kaikki on melko samanlaisia heitolta. Sitten on leopardeja 2, 4, 6 kappaletta. Ja sitten kun mehän tänne vähän nopeampiin kiekkoihin, niin täältä löytyy 2, 4, 6 kappaletta Saint Proota, kaikki on Goldimovia.
Sitten on lisäksi vielä muutama brightti, haluaa painaa semmoista ihan distanssiheittoa. Ja sitten on senttejä 4 kappaletta. Ja niihin upseihin mulla oli tässä reenissä niin 4 kappaletta, 5 kappaletta ylivahkoita kiekkoa, joista 3 on triple X, tämmöistä frostlinea ja sitten on pari moonshine frostline sparkia. Parhaita upsikiekkoja mitä maailmasta löytyy. Kaikki heitot me kuvaan tämmöisellä GoPro Sessions Hero 5 -kameralla. Tämä on tämmönen aika pieni kokoinen, jos vertaa, että se on pikkusen isompi kuin tuo Apple Watch. Eli mahtuu pienen tilhaan eikä paina paljon. Sillä saa hyvin kuvattua tunnin ajalta kaikki heitot. Joo. Nyt on kuvattu referenssit kaikki. Ja pääsee vertaamaan sitä, että miten se heitto on muuttunut kesän aikana. Mitä osa-alueita on kenties taantunut ja mitä pitää korjata. Olen kuvannut kaikki heitot 2020, 2019 ja 2018. Eli kaikki nuo hallireenien heitot on 3 talvelta kuvattuna. Niin niihin pystyy nyt sitten aika hyvin verta. Voisin laittaa muutaman videon tähänkin, että miltä se näytti silloin alussa ja miltä se näytti seuraavana vuonna ja miltä se näyttää tänä vuonna. Ajattelin, että tekisin sitten semmoisen varsinaisen analyysivideon erikseen, eli tällä videolla en ole mitään omaa heittoa analysoimaan. Sen verran voin nopeasti teille analysoida, että siitä minun heitosta ei kannata ottaa millään tavalla mallia. En ole mikään ammattilaisheittäjä. Ja toinen disclaimer on sitten se, että ne minun analyysit, niin ne on täysin tämmöisiä amatöörin tekemiä itse tutkintaa ja tämmöistä. Tietenkin mä olen katsonut paljon noita erilaisia YouTube-videoita ja sieltä yrittänyt ottaa oppia niitä vinkkejä, että miten pitäisi heittää. Ja aika tarkkaan itse tiedän, että mitä puutteita minun heitossa on. Ja videolta on hyvä katsoa omaa heittoa, koska video ei valehtele. Sieltä näkee tasan tarkkaan, miten se heität ja näet ne virheet.
ongelma on siinä varsinkin tämmöisellä masterikäisellä heittäjällä, että miten niin kuin, se tiedät, että miten sinun pitäisi heittää, mutta miten sinä opetat sen itselle. Ja vielä suurempi ongelma on se, että miten sinä opit pois siitä vanhasta. Jos olet heittänyt niin kuin tuhansia ja tuhansia heittoja muutaman vuoden aikana, niin siitä vanhasta pois oppiminen voi olla aika sitkeätä. Ja sitten olen huomannut, että se on myös sellainen hias prosessi, että vain yhtä asiaa pystyy itse niin kuin muuttamaan omassa heitossa kerrallansa. Ja se, että miten sitä heittoa lähtee rakentamaan, on minun mielestä oleellista, että heitto minun mielestä pitäisi lähteä rakentamaan sieltä alusta, eli sieltä mistä lähdetään liikkeelle ja alhaalta ylöspäin. Tarkoitan sitä, että jaloista lähdetään miettimään, että mitä ne jalat tekee. Sen jälkeen mietitään, mitä tekee lantio, mitä tekee sitten yläkroppa, mitä tekee pää. Ja vasta oikeastaan viimeisenä mietitään sitä, että mitä tekee vaikka kädet. Ja siinä on niin monta muuttujaa siinä heitossa, että itse ajattelisin, että vaikka vauhilla on paljon mukavampi heittää, niin se paikalta heittämisen opettelu aluksi olisi niin kuin parempaa, koska siinä paikalta heitettäessä on vähemmän niitä eri muuttujia verrattuna siihen, että saat vauhin. Ja paikalta kun heität, niin sinun ajoitukset on helpompi saada kohdalle, koska sulla ei ole siinä sitä vauhtia niin paljon. Vauhilla kun tulet, niin yleensä sitä vauhtia otetaan ihan liikaa ja ihan tarpeettomasti, ja sitä ei osata käyttää edes hyväksi sitä vauhtia. Eli se oikeasti monesti käy niin, että se vauhti vain niin kuin pillaa sen koko heiton. Tuossa tuli myös heitettyä tutkaa muutamia heittoja. Halusin nähdä, että mikä on tällä hetkellä se kiekon lähtönopeus niin kuin nykyisellä tekniikalla. Ja että tuleeko siihen mitään muutosta sitten talven reenaan. Lähtönopeuttahan voi saada monella tavalla lisää siihen heittoon parantamalla tekniikkaa tai sitten saamalla lisää voimaa tai sitten jotakin siltä väliltä. Nyt oli näyttelevän aika lailla 75 kilometriä tunnissa itsellä se kiekon lähtönopeus. Se on ihan ok. Ja, mutta jos sitä saisi vähän kasvatettua, se tarkoittaa sitä, että sitä kiekkoa saisi lentämään myös pitemmälle. Ja kiekot käyttäytyisi tietenkin vähän eri tavalla sitten myös, että siinä olisi kovempi lähtönopeus. Ja, mutta se oli semmoinen vähän näin etelä semmoinen mielenkiintoinen referenssi. Tuommoisen tutkan saa ostettua kaupasta, se maksaa about 40 euroa. Itellä kävi tuuria, löysin käytettynä tuon ja maksoin siitä vain 10 euroa. Ja sen saa laitettua näppärästi tuommoiseen vaikka kamerajalustalle silloin, kun sitä mittailee niitä heittoja. Mä olen listannut ne asiat itselle ylös, että mitä minä haluaisin tänä talvena muuttaa omassa heitossa. Eli yksittäisiä asioita ja mitä mä olen huomannut jo, mitä jäi viime talvena vielä niin parantamatta siinä heitossa. En niitä ala tällä videolla käymään myöskään läpi, vaan sitten katsothan se, jos mä teen sitä heitosta semmoisen oman analyysivideon, niin katsothan siinä ne, että mitkä olisi ne tavoitteet, että mitä pitäisi muuttaa ja parantaa omassa heitossa. Niin, mehän eletään tätä korona-aikaa ja onneksi tämä frisbeegolf on tämmöinen koronaystävällinen laji, että ollaan pystytty koko kesää harrastamaan tätä lajia tuolla ulkona ja järjestämään kisoa ja ottaen huomioon kaikki nämä koronaturvallisuuteen vaikuttavat tekijät, että miten sitä vältytään saamasta ja tartuttamasta sitä koronaa. Ja minun mielestä frisbeegolfajat on siinä onnistunut erinomaisesti. No nyt on tullut alkanut tämä hallikausi ja sitten kun puhutaan sitä, että harrastetaan sisällä, niin se asettaa taas uusia haasteita tähän, että pitää edelleenkin olla tosi huolellinen sen kanssa, että pesee kädet hyvin, pitää etäisyydet, eikä nuohoa kaikkia paikkoja täällä hallissa käsillä läpi, eikä varsinkaan suulla eikä kielellä. Eikä koskettele kavereita, eikä mielellään liikaa itseäkään, ainakaan naamasta. No, mitään muuta siihen koronaan liittyvää. Niin, että hallille kun tulhan, niin ei haittaisi vaikka olisi valmiina reenivaatte päällä, ettei sinne pukukoppiin jäähä, vaan pukukopista tavallaan mennään vain läpi. Ja se on se pieni ja ahtain tila, niin siellä kannattaisi viettää mahdollisimman vähän aikaa. Hallissa on enemmän tilaa ja täällä pystyy pitämään paremmin etäisyyksistä huolta. Ja itse ainakin käyn aina reenien jälkeen suihkussa. Ja sen takia me yleensä täällä reeneistä lähenkin vasta viimeisenä. Että me odotan, että se hallista on kaikki lähtenyt niin kuin pukkariin ja pukkaristakin pois, niin pääsee sitten rauhassa yksin sinne pukukoppiin
riisumaan ja käymään suihkussa ja vaihtamaan sitten kuivat ja puhtaat vaatteet päälle. Mutta joo, tässä lajissa ei ole kontaktia, niin on helppo pitää ne etäisyydet ja pelata ja harrastaa turvallisesti. Niin, ja kiitos kun katsoit taas tämän videon ja muista tilata kanava ja hyviä heittoja sulle kans. Se on moro!